Mä voisin tehdä joululahjojen esittelyvideon. Mä oon tänä vuonna tässä yksin, koska mä en ehtinyt ensinnäkään nähdä mun isosiskoa jouluaattona, koska meillä hajosi molemmat autot. Meillä hajosi meidän auto ja meillä hajosi meidän kyydin auto, niin me ei nähty mun siskoa. Mutta olemme päässeet kotiin, joten propsit siitä, että me päästiin kotiin. Ja nyt mä teen joululahjahaulin. Mä en muista tarkalleen, keltä ne kaikki on. Mä voin sanoa aina, kun mä muistan. Mä muistan nyt eka, mitä mä sain mun poikaystävältä. Mä sain siltä tämän Ariana Granden God is Woman hajuveden. Siis mä oon halunnut tätä niin paljon, että mä en itekään ymmärrä, että miten hän on muistanut kesästä asti sen, että mä oon tahtonut tän hajuveden. Siis mulla oli tää joskus, mutta sitten mun entinen yksi poikaystävä hajotti sen multa. Niin nyt mulla on uusi. Tää on tää minikokoinen, tää niinku pieni. Mä yleensä ostan sen ison, mutta sain tämän siltä. Ja mä sain mun poikaystävältä myös Ariana Granden tämmösen Cloud-hajuveden. Ja se mun poikaystävä sanoi mulle, että sillä ei tarkoitus ostaa mulle kaikki nämä Ariana Granden tuoksut, mutta niitä ei kun mä ollut siellä, mistä se oli näin ostanut, niin sit se oli ostanut vaan nämä kaksi, mitä siellä oli ollut. Niin varmaan ostaa synttärilahjaksi mulle sitten myöhemmin nää. Ja tääkin oli ihan hyvän tuoksu, että tulee nämä molemmat käyttöön. Sitten mä sain tämmösen tonttusen. Mä en tiedä, että tää on. Ja joo, tää oli siis ihan tälleen paketissa. Ja mä olin se, että mulla on joku kasvi täällä, mutta se olikin tää tonttu. Tää on ihan söpö. Sitten mä sain tämmösen palapelin. En tiedä, keltä tämäkään on. Mutta joo, mä oon siis rakentanut palapelejä. Niin mä varmaan alan rakentaa tätäkin jossain välissä. Sitten mä sain mun äidiltä tämmösen kylpypommin ja tämmösen englannin ruusu. Tämmönen suikkosaippua. Niin meillä ei kylpyä, mutta tää voi olla niinku koriste tai joku tommonen. Sitten mä sain tämmösen pöytäliina jutun. Varmaan mun kummitäriltä oletettavasti olen tämän saanut. Sitten mä sain mun siskolta tallatteen mukin. Tää on mun siskolta, koska tää oli semmoisessa laatikossa. Kun me tehtiin toiselle semmoista laatikot, niin mulla on se laatikko tuolla. Niin siellä oli tämmönen muki. Tää on ihan supersöpö, tämmönen pinkki. Ja sit tässä on tuo yksityiskohta, tommonen yksisarvinen. Ja sit sen mukin sisällä oli tämä. Tää pääsee nyt tähän pöydälle. Mutta tää on ilmeisesti joku joulukuusen koriste, joka on vähän hajonnut. Joo, tämmönen cotton candy, tämmönen joulukuusen koriste. Tääkin on supersöpö, siis tää niinku on ihan super suloinen. Sitten mä sain mun siskolta tallatteen mukin, jonka sisällä on tommotteita tikkareita, joita mä oon nuorempana syönyt ihan sikana. Hän sitten yksi päivä mulle sanoi, että muistatko mä aina ostin niitä. Ja muistan, tää on varmaan tuolta Tokmannilta olisiko ostettu tää muki. Ainakin mä oon nähnyt, että Tokmannilla joskus. Sitten siinä mun siskon antamassa paketissa oli myös tämmönen patalappu. Tää on supersöpö ja tää tulee käyttöön ehdottomasti, siis tulee käyttöön. Sitten siinä mun siskon lahjassa oli myös tällainen joku valkosuklaa appelsiin juttu. Tää on mun mielestä semmonen, mikä niinku kolautetaan pöytässä, niinku antaa ne palaset, mä en tiedä. Mut pitää maistaa tää joku päivä. Ja jos kuuluu jotain ääniä, niin meidän naapurista kuuluu. Se yläkerran naapurista. Sitten mä sain tämmösen lahjapakkauksen. Tässä on suihkureippua ja deodorantti. Sitten mä sain Finlandia marmelaadeja ja kaikki ketkä tuntee, mutta mä en tykkää marmelaadeista. Joten nää tulee varmaan pyörivää silleen, että jos tulee vieraita, niin annan niille. Tai sitten itse johonkin marjahimmoisuja. Sitten mä sain toisenkin lahjapakkauksen. Tää on avattu, koska mä oon käyttänyt täältä tää deodoranttia tänään. Niin, joo. Tämmönen lahjapakkaus. Sitten sain mun siskon lahjasta myös tämmöstä kirpeähattaraa. Mä en tykkää kirpeästä hattarasta. Mutta mä ajattelin, että tää voisi olla semmonen kiva koriste, muisto. Hyvä tommonen juttu. Sitten mä sain tonttupatukoita, avattu tietenkin. Ja enkeli suklaapatukoita. Sitten mä sain mun kummipojalta tallutteen kortin.
tosi söpö. Pääsee kyllä tuohon jääkaappiin. Sitten mä sain mun äitiltä kortin mun pikkuveljen kuvalla ja kummelta kortin ja lahjakortin. Ja niitä menee tässä livessä tai tässä videossa. Sitten mä sain mun siskon lahjasta tämmösen Greensi, tämmönen, onko tää nyt sheetmaski? Tulee varmaan joskus naamalla olemaan. Sitten mun siskon lahjasta oli myös tää Grinch, tää shower gel. Täällä on tämmönen hius. Mä en varmaan ikinä tule käyttämään, tai monelle pesuaineelle allerginen. Niin tääkin tulee varmaan vaan olemaan tällainen niin kuin jossain huoneen nurkassa koristeena. Ja sitten mun siskon lahjassa oli vielä tällainen viltti. Tää on käytetty viime yönä jo. Ja venatkaa. Mut tuntuu, että tossa ei ollut ihan kaikki. Joo, ei. Ja sit vielä on tällaiset sukat. Nää oli mun mielestä, olisiko nääkin ollut mun siskon lahjasta? En muista. Mut jostain lahjasta, niin mun sisko, jos nää on sulta, niin laita mulle viestiä, kun näet tän videon. Yleensä mä oon tehnyt mun siskon kanssa joka vuosi jouluhe-esittely. Tällä kertaa mä oon yksin. Mutta joo, tällaiset. Mun ehdoton lempilahja oli nää hajuvedet. Koska siis mä rakastan Ariana Granden noita kaikkia tuoksuja. Nyt mulla on 2 Ariana Granden tuoksua ja tulee ehdottomasti niinku olemaan näitä molempia aina silloin tällöin. Ja nyt varttis, paitsi jos töihin kävelen, niin sit saatan niinku laittaa, mutta jos mä menen töihin autolla, niin sit en laita. Mutta ihan sika upeita ja kivoja lahjoja. Tykkäsin kaikista ja olen kaikista tosi kiitollinen, että olen saanut, koska mulla ei oikeasti ollut mitään joululahjatoivetta. Et mä en tiedä, miksi mä oon saanut näitä, mut kiitti kun katsoit. Moi moi!